Mä esittelen nyt iForWare Open Source Time Sheetia. Tämä on tuntikirjausohjelma. Silloin kun tehdään asiakkaalle tuntilaskutuksellista työtä, niin yleensä aina laskun liitteenä lähetetään Excel-tiedostona tämmöinen raportti työtunneista. Tänne voin lisätä tälleen, että viikko 1 normaalitunnit, mikä tarkoittaa päivällä tehtyä työtä, minkä hinta on silloin esimerkiksi toi 50 € tunti plus arvonlisävero. Ja sitten on ajantasaus vapaa, eli pekkaset, ja niistä hinta. Ylityö 50% lisää, hinta 75, että sitä tehdään sitten 2 tuntia. Ja sunnuntai lisähintaan tulee 100% korotus. Me saadaan sitten tästä ihan tämmöinen Excel-raportti. Täältä pitää enabloida editti, että näkyy nämä yhteismäärät. Tämä Excel-tiedosto on tarkoitus lähettää sitten asiakkaalle laskun liitteenä. Ja täältä voi helposti lisätä työtunteja lisää. Ja sitten viikko 2. Ja sitten aletaan syöttää tunteja. Ja nyt laitetaan sitten toi aloituspäivä. Lopetuspäivä. Noin. Ja täältä sitten, kun olet tilannut tunnukset tähän järjestelmään, niin voit täältä vaihtaa omia tietojasi ja sitten generoida tietoturvallisen salasanan. Laittaa sen tohon ja vaihtaa salasanan. Näin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Tämä on tämmöinen aika simppeli ohjelmisto, mutta tarpeellinen.